OAJ on the road, eli maan tiellä kiertämässä Suomea eri maakunnissa. Eilen oltiin Kouvolassa ja toissapäivänä Mikkelissä, huomenna ollaan Kajaanissa, viime viikolla Lahdessa ja Porissa, ja itse asiassa tämä on kolmas kerta, kun me tämmöinen kierros tehdään. Ja me ollaan täällä Jumbossa sen takia, että me tavataan ihmisiä, saadaan terveisiä erilaisten ihmisten näkemyksistä ja ajatuksista, mitä koulutukselle ja varhaiskasvatukselle kuuluu ja mitä pitäisi kuulua. Ja tuossa iltapäivän lopuksi illan suussa tavataan sitten myös omaa jäsenkuntaa tietenkin. Eli tervetuloa keskustelemaan. Täällä on paikallisia aktiiveja pääkaupunkiseudulta, Vantaalta erityisesti tietenkin, ja sitten meitä toimistoväkeä, ja mielellään keskustellaan teidän kanssa niistä asioista. Miten Suomi pidetään oikeasti iskussaan jatkossa? Meidän pääviestihän on se, että lapset ja nuoret on se meidän tulevaisuus. Lasten ja nuorten osaamisen kautta syntyy ne uudet tuotteet ja uudet toimintatavat, jolla Suomi menestyy myös jatkossa. Suomihan on tällä hetkellä niin kuin taloudellisessa aikamoisessa kurimuksessa, mutta me ei unohtaa sitä, että Suomi on rikkaampi kuin koskaan. Meillä on rahaa enemmän kuin koskaan, mutta ne rahat on aika lailla tiukasti kiinnitettyjä. Ja nyt joudutaan tekemään yhteiskunnassa arvopohjaisia valintoja, mitkä on niitä ykkösasioita, mistä yhteiskunnan pitää huolta. Ja totta kai terveys on tärkeä, jos ei ole terveyttä, ei ole paljon muutakaan, mutta sitten tulee meidän mielestä heti siinä samassa aallossa koulutus ja kasvatus. Sitä kautta luodaan sitä tulevaa hyvinvointia ja sen osaamisen kautta sellaisia tuotteita, joita voidaan myydä ja sitten pystytään rahoittamaan ja rakentamaan tämä meidän hyvinvointiyhteiskunta edelleenkin eteenpäin. Sivistysvaltiolla on tietenkin myös turvaverkot, eli sosiaalitoimi on sinällänsä tärkeä, turvallisuus on tärkeä ja perus tämmöinen yhteiskuntarakenne on tärkeä ja että tulee hanasta puhdasta juotavaa vettä. Kaikki nämä asiat on tärkeitä, mutta kyllä me ollaan nyt tultu semmoiseen tilanteeseen, että hyvinä aikoina olemme päättäneet hyvin paljon veromarkkojen ja nykyään veroeurojen kohdentamisesta, ja nyt meidän on tehtävä niin kuin yhä enemmän valintoja, että mitkä on niitä perustehtäviä. Tätä asiaa haluan korostaa. Meillä on upeampia, vielä paljon fiksumpia lapsia ja nuoria kuin me itse olemme olleet, mutta annetaan heille täysin mahdollisuus kehittyä sen oman potentiaalinsa ihan sinne huippuun ja tulla ja kasvaa niin täysipainoiseksi ja osallistuviksi ja osaaviksi kansalaisiksi. Tällaisilla asioilla me ollaan täälläkin liikkeellä ja niin kuin sanottu, niin mielellään kuulemassa teidän terveisiä. Me halutaan myös näkyä opetusalan järjestönä niin, että teidän mielinne jää, että me haluamme kuulla kentän ääntä eikä vaan tuolla konttoreissa miettiä asioita, vaan ihmisten mielipiteet ovat meille tärkeitä. Tervetuloa kahville ja mehulle ja pullalle ja keskustelemaan.